aluksi halusin kysyä, että toi Eternalhan tuli ulos 2015, niin missä vaiheessa millaisilla ajatuksilla tätä uutta Survive-albumia alettiin tekemään? No, isoin muutos tietysti, mikä me päätettiin Jesse ja Matiaksen kanssa, että kokeillaanpas tehdä niin kuin kimpassa biisejä. Että niin kuin, sitähän tästä tämän päivän historiassa ei ole koskaan tehty. Että siellä on ollut periaatteessa niin kuin ihan näihin päiviin asti sillä lailla, että yksi mies on vastannut niin kuin yhden biisin musiikista oikeastaan aika pitkälle kokonaan, ja sitten hän tai sitten jotkut muut on tehnyt siihen sanat. Mutta nyt me mietittiin, että me voidaan me tehdä näitä levyjä niin kuin aikaisemminkin, että onhan se tavallaan helpompaa sillä lailla, että jokainen väsää omassa pajassa jotain, sitten laittaa Dropboxiin tai e-mailille, tässä olisi tällaisia ideoita. Mutta nyt päätettiin sitten, että kokeillaan sitten ihan niin kuin, no voisiko sanoa old school meningillä. Mä en tiedä, miten nuo vanhat bändit tekevät sen yhdessä, ne jotka vielä jaksaa kiertää, tekevät sen biisejä, mutta tiedän sen, että ainakin tutuissa bändissä siellä on yksi tai kaksi, jotka käytännössä niin kuin sitten tekee joko yksin, tai jotkut tekee kimpassa, mutta useinhan se on niin kuin bändissä on sillä, että nykyaikana että sä pystyt tekemään kaikki tietokoneella, periaatteessa kaikki niin kuin soittimet sinne sisään, vaikka sä et osaa soittaa rumpia, mutta sä vaan kvantisoit sinne, ja sitten ne on demorumutta valmiit. Mutta me muutettiin täysin tätä meidän sävellysmetodia, ja mun mielestä se on niin kuin tuonut sellaista, niin kuin, mitä sen sanoisi, toi on niin kuin tuoretta, ja siinä vähän tietysti raivoakin, mutta se voi johtua taas siitä, että aika oli sellainen meille muusikolle ja viihdebisneksessä oleville, kun työnteko kiellettiin, niin kyllähän se alkoi vituttamaan, niin sitä piti johonkin sitten purkaa. Että ehkä se näkyy sitten tuolla levyllä. Ja sitten siellä on vielä sellainen jännä kontrasti, niin kuin, että biisit voi olla sellaisia, niin kuin, että niissä on niin kuin ihan hyvä meininki, mutta sitten kun rupeaa sanotuksia katsoa, niin ei se nyt niin kauhean hyvä meininki olekaan. Että se on, ne on aika paljon sitten niin kuin tummemman vivahteisiin kyllä. Mutta ja se löytyi, kyllä me ollaan taas vähän niin kuin, voisin sanoa, että jopa rajoja kokeiltu, että me niin kuin luvattiin itsellemme, että meillä on niin kuin vapauksia, että jos biisi on hyvä, niin se saa olla niin kuin rankempi tai kevyempi tai mitä nyt haluaa, että kaikille biisille annettiin mahdollisuus ne demovaiheessa, ja mehän kokeiltiin tietenkin kaiken näköistä, mutta nämä on nyt sitten ne biisit, jotka lopulta tehtiin valmiiksi ja ne päätyi levylle, mutta aika paljonkin tässä kyllä tehtiin uusia juttuja sillä lailla. Sanoit tuon yhdessä tekemisen ja sitten kokeiltiin uusia juttuja, kokeiltiin rajoja, niin haluaisitko nostaa biisin tai pari niin kuin esiin tuolta 11 biisin seasta, missä olisi vähän niin kuin taustatarinaa, mikä vähän valottaisi näitä uusia tapoja? No siis, jos laitetaan niin kuin rajojen kokeilemisesta, niin jokuhan sanoi, että tähän kuulostaa, niin kuin joku riffi kuulostaa Meshuggerilta tai joltain, mutta sehän nyt johtuu taas sitten esimerkiksi Broken on aika progressiivinen biisi, mutta sehän johtuu siitä, että sitä olisi Matias tikkaalle tällaista niin kuin tosi progesta kamasta. Mutta silti sekin biisi on loppujen lopuksi melodinen. Ja sitten no, siinäkin A-osan laulut on sellaista, jota ei välttämättä ole Straton biisillä aikaisemmin kuullut. Eihän mä nyt lähde öriseen, koska en mä sitä osaa pätkääkään. Mutta sillä lailla, että kyllä me niin kuin testailtiin. Ja sitten vielä se, mikä oli niin kuin varsinkin mulle, mutta myös sävellykselle, niin tärkeää, että eka kertaa samalla kun sävellettiin, niin testattiin laulumelodioita, tehtiin niitä niin kuin siinä periaatteessa samaan aikaan. Ja on ollut niin kuin useampiakin tilanteita vuosien aikana, tässä on muutama levy tehty, niin että biisien sanat on käytännössä tullut just ennen kuin mä ruvunut laulaa. No, mulla on ollut ehkä jotain synämelodioita sille, että kaverin kanssa sävelsi biisi, mutta sitten siitä voi niin kuin kuvitella, että sitten mun pitää ottaa se siinä niin kuin saman tien sitten haltuun ja yrittää löytää se oikea rytmi ja miten kutkin sanat sitten niin kuin lauletaan, mutta nyt niin kuin lähdettiin tekemään biisiä, että laulumelodiot on tärkeä juttu, mutta onneksi siellä on hyviä riffejäkin, että saatiin niin kuin sit, niin mun mielestä hyviä ja hyvin helposti tai mukavasti laulettavia biisejä. Ja tämä on kuitenkin melodista metallia, niin mun mielestä se olisi aika kornia, että jos olisi pelkästään Stratovariuksella mahtavia riffejä, mutta sitten olisi tosi monotonista se lauluosasta, että se kuitenkin kuuluu meidän bändiin. Vähän viittasit tuohon pandemiaan jo pari kertaa, niin millainen kokemus se niin kokonaisuudessa oli niin bändin näkökulmasta? No kyllähän meiltäkin peruttiin aika paljon keikkoja. Että meillä oli viimeinen niin kuin, oikeastaan viimeinen keikka ennen sitä, oli 2019 itsenäisyyspäivänä. Muistan sen, se oli 6.12, kun oltiin Bogotassa Kolumbiassa vetämässä, olikohan Notfest tai Slipknotin, me oltiin muutamalla
niitä festareilla plus somekeikkoja. Se oli niin kuin viimeinen, ja sitten ajattelin, että no, kesällä tämä jatkuu, että siellä oli keikkoja tulossa. Ja sitten no mulla henkilökohtaisesti se on vähän niin kuin kohtalo ivaa, että mä olin duokeikalla Järvenpäässä, mikähän päivä se oli, mä en muista ulkoa, mutta sanotaan, että se oli lauantai vaikka 15. maaliskuuta tai 16. tai joku tämmöinen siinä, just ennen, kun se maanantaina lyötiin kaikki kiinni. Ja mä olin silloin lauantaina vielä keikalla, sen baarin nimi oli Koronabaar. Että tuli vähän silleen, että ei hitto, että mulla loppui keikat Koronabaariin, mutta olihan se tietenkin sitten jutellut monen niin kuin muusikkokollegan kanssa. Totta kai se niin kuin taloudellisesti tämä on ollut ihan hirveä, että moni on vaihtanut alaa, ja varsinkin tekniikkapuolella, niin porukka on lähtenyt oikeisiin töihin, joka on tietysti ihan ymmärrettävää. Mutta sitten toinen, mistä ei, niin kuin, ei välttämättä edes puhuta, on se, että niin kuin se on ollut henkisesti niin kuin monelle. Mä luulen, että meidän bändi on pärjännyt suht hyvin, mutta niin kuin henkisesti aika raskasta ajatella sillä lailla, että siellä on rundeja on peruttu, ja sitten okei, siitä on tullut sitten bändeille vielä taloudellisia menetyksiä. Mutta sitten, että kun sulla on niin kuin, tavallaan on keikkoja ja kalenterissa vaikka 2 kuukauden päästä, niin sä vaan oottelet siinä, että milloinhan nämä nyt sitten perutaan. Ja sittenhän niitä peruttiin, ja sitten kun ei tiedä, että miten kauan se jatkuu, onhan se vieläkin tavallaan päällä, vaikka Bidenin sanoi, että se on nyt ohi, mutta kyllä se ainakin, mä kuulin, että niin kuin varsinkin tuolla Saksassa, niin kyllä se vaikuttaa. Et Suomessa ilmeisesti ei niinkään, että jengi onneksi tulee täällä keikoilla, mutta että niin kuin Saksassa, niin porukka ei osta ennakkoa yhtään lippua, joka tarkoittaa sitten, että niin kuin kaikki noi, tiedätkö, bussikulut, no kaikki on noussut. Ja sitten kun on sovittu joku tietty keikkaliksa, niin jos sä teetkin yhtäkkiä 30 tonnia kuukaudessa takkii bändille, niin lähdet sinne sitten kiertämään iloisin mielin niin semmoista, että onhan tämä vieläkin vähän niin kuin arpapeli, että sen takia meillä on ainoastaan Suomessa tänä vuonna kierto, että me ollaan nyt niin kuin tietoisesti sitä siirretty sitä Euroopan kiertettä vielä tulevaisuuteen, mutta se on tosiaan niin kuin, ensinnäkään ei saa tehdä töitä, ja sitten on niin kuin luvassa jotain merkintöjä kalenteria, ja sitten niitä sä et tiedä toteutuksi vai eikö, niin mitä sä sitten siinä teet? Vaihtoehto on se, että teet jotain järkevää, että pää pysyy kunnossa, jolloin me ruvettiin sitten sävyltää. Tai sitten, että meet toisiin hommiin. Joo, täällä Saksassa on tosiaan noi lipunmyynnit ollut vähän tahmeet vielä, ja muutenkin täällä tapahtuman järjestäminen on ollut vielä vähän tahmeet, mutta nyt niin kuin tämän pahimman jälkeen, eli millainen fiilis sulla on ollut keikoilla? Että onko siellä jotenkin se fiilis muuttunut vai millainen se fiilis on ollut? No pystyn vaan puhumaan tietysti niin kuin oman bändin puolesta ja itselin puolesta, mutta ainakin meillä niin ei meillä ollut tällaista niin kuin meininkiä niin kuin yleisössä. No, toki on ollut festarikeikkoja tässä mennessä, mutta että se yleisön vastaanotto on ollut ihan tajuttoman kova, että ja samalta sitten nuo uudet biisit, ne on niinku uponnut yllättävän hyvin. Aina kun sä menet soittaa uusia biisiä, niin se on vähän silleen, että onko näitä kukaan kuullut ja lähteekö senkin messiin. Mutta niinku, me ollaan oltu tosi yllättynyt, että on ollut tosi paljon parukkaa meitä katsoa, ja se meidänkin on ollut hyvä. Että niinku, nyt on ihan hyvät odotukset Suomen kiertueen suhteen, että näyttäisi, että porukka on liikkeellä ja jengi ottaa hyvin vastaan uuden materiaalin. Tosi levyhän tulee tästä haastattelusta niin pari päivän päästä, mutta eilen meillä oli tuommoinen niin kuin live YouTube-kuuntelutilaisuus, siellä tuli pelkästään positiivista kommenttia nyt. Mutta ei sitä koskaan tiedä sitten, että mitä se meni. Mutta kesä meni todella hienosti, että oliko tosi nasta. Meikäläisellä on aina pieni tahtotila pöyhiin vähän menneitäkin, niin jos voitaisiin mennä melkein 30 vuotta taaksepäin vuoteen 1994, kun liityt Stratovariukseen. Että jos muistelet niitä aikoja, niin mitä tulee päällimmäisenä mieleen? No sehän tuli. Haluatko sä lyhyen vai pitkän versio, paljonko meillä on aikaa? Pitkä versio käy. se meni sillä lailla, että kaikki lähti oikeastaan siitä. Mä olin vielä opiskelemassa Pohjanmaalla siihen aikaan. Sitten mä ajattelin, että ei ole bändiä semmoista, niinku, missä, no sen tyylistä bändiä, mitä mä etin, eli melodista bändiä, kun siihen aikaan oli paljon grunge-bändiä ja kaikkea tällaista. Ja sitten ei ollut niinku mitään, niin mä muistin, että mä laitoin muistaakseni Rumpalehteen aikana ilmoituksen, että kun mä ajattelin, että mä olin hakemassa töitä, siis ei mitään niin laulajatöitä, vaan ihan töitä Helsingistä, ja mä kävin yhden musaliikkeen haastattelussakin itse asiassa silloin, mutta mä laitoin rumpaa ilmoituksen, että laulaja korkealta ja kovaa etsii bändiä pääkaupunkiseudulta, kun mä ajattelin silloin, että no ehkä sieltä löytyy, ja silloin sitten kun se tuli ulos, niin
sain siinä sitten soiton Tuomo Lassilalta, joka oli entinen rumpali ja bändin perustaja, niin niillä oli muistaakseni pakkohuoneella silloin keikka. Nyt voin muistaa väärin, mutta sitten se sanoi, että joo, heti laulajaa. Mullahan tuli ihan puskista, että hetkinen, että ai Stratovarius, että laulaa, että teillä hajo laulaa. Mä sanoin ihan suoraan Tuomolle silloin, että en mä ole tarpeeksi hyvä, että katsotaan myöhemmin. Sitten mä unohdin koko homma ihan täysin. Sitten mä opiskelin siinä pari vuotta laulua ja kaksi Pohjanmaan vuoden. Ja sitten mä muutin Helsinkiin. Mä kävin läpi, jopa siettiin bändejä. Ja kävinköhän mä sanotaan 10 eri bändissä niin kuin laulamassa. Ja sitten siellä oli yksi bändi semmoinen, joka oli todella hyvät soittajat, mutta niillä ei ollut mitään omia biisejä. Mutta oli siis todella, siis on siis, no edelleen hyvät soittajat ja hyviä frendejä. Niin sitten me soitettiin jotain cover-biisejä, sitten niistä joku oli maininnut kainuulaiselle tai tolkille. En mä edes tiennyt, että ne etsivät edelleen laulajia. Ja sitten siis joku oli sanonut, että hei, nyt saattaisi olla teille laulaja. Ja sitten menin kotiin siihen aikaan, mulla ei ollut kännykkää. Se oli varmaan just 94 alkukesä veikkaasi tai tämmöistä. Niin sitten oli puhelin vastaajassa, oli, olisiko ollut 7-8 viestiä, että vuorotelle, että tässä on Jari Kainulainen soita ja tässä on Timo Tolkki soita. Mä että mitä se ihme tämä nyt sitten on. Sitten mä soitin ja sitten se meni silleen vaan, että Timo tuli käymään, asui opiskelijan solussa kahden kaverin kanssa. Sitten Timo tuli käymään, että ei mulla ole mitään tuntuullista niin demoa. Mä soitin jotain kummallista opiskelua ja demoa, kun piti tai siellä tehtiin joku biisi, jonka itse asiassa miksasi Aholan Kimmo, joka on Nightwishin miksa, ja se oli opettamassa studiotekniikkaa siihen Kauhajalle. Niin mä soitin sen, ja Timo sanoi silloin, että tervetuloa bändiin, mutta ei, minkä bändiä tällä tule, pitää tehdä joku koelaulu homma. Ja sitten mä opettelin, pari viikon päässä sovittiin treenit, mä olin jo silloin tekemässä Fourth Dimension-levyä, ja sitten mä menin sen studioon, ja 3 vanhaa biisiä, nyt ei ihan varmaan muista, olisiko yksi ollut Hold On To Your Dream ja mitähän muuta se oli. No jotain kuitenkin. Ja sitten mentiin Kaljalle pitäjämässä, ja sitten ne jatkat sanoivat, tervetuloa bändiin. Sitten piti lähteä levyttää ekaa levyä pari viikon päästä. Muistan, että oli jumalattoman kuuma kesä, ja ei tainnut ilmastointi toimia. No ei sitten tekään niin kuuma ollut kuin nykyään, koska lämpötilat on ihan erilaisia, mutta oli kuuma heinäelokuu, ja studiossa oltiin, ja sitten toimi tosi erikoisen nopeasti bändin liittyminen, mutta samalta sitten se, niin seuraavat keikat, eka oli Tavastialla, seuraava oli Osakassa, että mä olin sitten, jaha, okei, no mennään sitten. Noin se suunnilleen meni. Mieletön tarina, että sit lähdettiin Fourth Dimensionia tekemään heti. Joo, mun mielestä pohjat oli, olikohan se rummut jo tehty, tai ainakin rummut oli siellä studiossa, kun siellä missä ne ääntettiin, niin siellä mä kävin niin kuin koelauluissa. Joo, millainen kokemus se oli sit niin kuin heti siitä suoraan lähteä sitten se, niinkin legendaarisen levyn tekoon? No sehän oli ihan jännä aikaa tietenkin. Ei siinä muistaakseni ollut mitään kummallista, ja siihen aikaan tietenkään ei hirveästi niitä hiottu, että ne nyt laulettiin, ja ei ollut ekolla levyllä, millä mä ollut siellä mitään autotuneja ollut, eikä tällaisia melodineja, mitä nykyään käytetään, tiedät varmaan nämä vehkeet, mutta se oli tietysti eka levy ja hauskaa aikaa, ja sitten samaten niin kuin se seuraavat keikat ja kiertueet, ne oli sillä lailla opettavaista, että yhtäkkiä oltiinkin bussissa vähän päästä Eurooppaa kiertämässä ja vaihtelevalla yleisömäärillä toki, mutta kyllä siellä oli hyvä meininki. Se Japanin oli tosi eksoottinen, kun siellä olisi ollut 4 keikkaa, mitä perinteisesti siellä ollaan vedetty, niin se oli aikamoinen kulttuurishokki sitten. Että muistan, että kuulin jälkeenpäin, että levyyhtiö kaveri tuli kysynyt Tolkilta, että onko toi laulijana rocktähti, kun ei se puhu mitään. Mä olin niin helvetin ujo, että mä uskaltanut puhua kellekään mitään. Siellä oli vähän, että no. Mutta joo, kyllä siellä kaiken näköistä tapahtuu, että oppirahoja on kyllä niin kuin, no en mä tiedä maksettu, mutta niin kyllä bändikoulut on käyty. Toki olihan sitä ennen tietenkin paikallisen bändin kanssa täällä Pohjanmaalla tehnyt keikkoja ja ajanut pakua ja ronnannut peijautamaan. Ei se ollut silleen, että suoraan niin koulupenkiltä mihinkään mikrofonin varten. Että kyllä siinä niin ihan on päässyt tekemään pienmuotoista bänditoimintaa vuosia jo.